Uskon, että positiivinen ajattelu on tärkeä osa hyvinvointia ja onnellisuutta. Positiivinen ajattelu ei tarkoita sitä, että kieltäisimme tai välttelisimme negatiivisia tunteita tai tilanteita, vaan sitä, että osaisimme suhtautua niihin rakentavasti ja toiveikkaasti. Positiivinen ajattelu voi auttaa meitä vahvistamaan itsetuntoamme ja itseluottamustamme, parantamaan mielialamme ja vähentämään stressiä, luomaan parempia ihmissuhteita ja yhteistyötä, oppimaan uusia asioita ja kehittämään taitojamme, ratkaisemaan ongelmia ja saavuttamaan tavoitteitamme. Positiivinen ajattelu ei kuitenkaan synny itsestään, vaan se vaatii harjoittelua ja tietoisuutta. Meidän on opittava tunnistamaan ja haastamaan negatiiviset ajatukset, jotka voivat rajoittaa meitä tai saada meidät tuntemaan huonommuutta. Meidän on myös etsittävä ja vahvistettava positiivisia ajatuksia, jotka voivat tukea meitä tai saada meidät tuntemaan iloa ja kiitollisuutta. Tässä on muutamia tapoja, joilla voimme harjoittaa positiivista ajattelua. Kirjoita päivittäin ylös 3 asiaa, joista olet kiitollinen tai jotka menivät hyvin. Lue tai kuuntele inspiroivia tarinoita, lainauksia, kirjoja tai podcasteja. Tee asioita, jotka tuovat sinulle iloa, kuten harrastuksia, luovuutta tai vapaaehtoistyötä. Anna itsellesi myönteistä palautetta ja tunnustusta pienistäkin saavutuksista. Ympäröi itsesi positiivisilla ihmisillä, jotka kannustavat ja tukevat sinua.